Olemme luotettava yhteistyökumppani, joka on erikoistunut yksilöllisten omakotitalojen rakentamiseen. Suunnittelemme kotisi oman ideasi tai mallistomme pohjalta. Luonnoksesta teemme 3D-mallinnuksen. Voit tutkia kotiasi ja katsella näkymiä eri puolilta. VR-laseilla voit kävellä todentuntuisesti huoneesta toiseen. Näet-studiollamme voi tutkia pohjaa luonnollisessa koossa. Kauppasopimuksen allekirjoittamisen jälkeen käynnistämme tarkemman suunnittelun. Aloitamme laatimalla rakennustupaa varten tarvittavat suunnitelmat. Kun rakennuslupa on tullut, käynnistämme rakennesuunnittelun. Rakenteiden suunnittelu vaatii runsaasti osaamista. Ennen kuin työt tontilla käynnistyvät, teemme kotisi erikoissuunnittelua, muun muassa LVI-, sähkö- ja kalustesuunnitelmia. Kun suunnitelmat ovat valmiit, varmistamme rakentamisen aloituspäivän. Meiltä saat huipputason osaamista 30 vuoden kokemuksella. Kahvikuppien ääressä pienessä palaverissa juttelemme usein rakenteilla olevista kohteista. Olemme vakavarainen rakentaja. Meihin voit luottaa.